Mä en tiennyt teidän yritystä aiemmin. Pongasin sen ihan tuolta Instagramista. Ja sitten lähdin ihan niin kuin kylmiltä ottaa yhteyttä. Oli tietenkin semmoinen vähän, että mitenköhän tämä menee. Teiltä tuli kyllä nopeasti se yhteydenotto ja asiat lähti siitä rullaamaan. Joo, sit mä oon tykännyt siitä, että kommunikointi sujuu hyvin. Että ootte aina niinku ilmoittanut, milloin tuutte. Ja tuutte tosiaan silloin, kun ootte luvannut. Jos on tullut jotain viivästyksiä, niin niistä on myöskin ilmoitettu. Mun mielestä sekin, että tietenkin kun tullaan toisten kotiin, niin ootte myös kunnioittanut niinku meidän kotia. Niin se on musta ollut kans niinku silleen miellyttävä kokemus.